Morjesta vaan kaikille, Mikko tässä, ja nyt päästään viimeinkin tutkimaan tätä Deep Storagea ja käydään etsimässä sen se Armin Keyn, se fabrication plani, niin saadaan asiat liikkeelle ja tuhottua tää koko mesta, tai mahdollisesti tuhottua koko mesta. January äsken otti yhteyttä ja niinku sanoi, että tässä Deep Storagessa, kun täällä ne säilyttää kaikkea, mikä on todella tärkeetä, niin katastrofin sattuessa täältä pitäisi lähteä niinku semmoista backup-dataa avaruuteen, niinku turvaa, mutta ne ei ole vielä lähtenyt, ja January uskoo, että tämä johtuu just siitä, että kun Alex ei suostu hyväksymään sitä, että tämä mesta on mennyt ja se pitää tuhota. Melkeinpä ihan vaan kiusatakseni Alexia mä voisin tuhota tämän paikan, ainoa motivaatio. Me kuollaan kuitenkin. Okei, täällä on mimikki jossakin, kuuluu toi ääni. Moro moro. Onneksi se on normaali. Se kaatu. Voi poloista, aha, no niin. Ja Windows muisti mua vielä tommosella kivalla error-messagella. Se on hyvä, kun toi Windows ilmoittaa välillä, että hei, vaiha sun tämän ihme saakelin työpöytäpalkin väriä, niin sun kone toimii paremmin. Jos mä klikkaan siitä, että älä enää ilmoita tästä, niin sit se ilmoittaa kuitenkin. Täysiverinen. Okei, okay, teknopaatti. Selvä, okei. Okay. Millekäs ne oli heikkoja? Aivan, teknopaatti pystyy hallitsemaan niinku teknologiaa. Eikä... Weaknesses, no toi on weak, ties mille, electric, explosive, psychic. Mä voisin käyttää psykoosia siihen ja sitten käyttää tätä. Mutta toi teknopaatti siis pystyy manipuloimaan niinku elektroniikkaa, eli turretta ja sun muuta. Katotaapas. Mitäs se nyt oikein tärisee tuolla? Okei, kokeillaan. Syte tai save. Noin, hyvä. Turretti on rikki. Karkuun. Pikku hetki, mä vedän vähän banaaniin naamaria ja yksi hypo tosta. Noin. Okei, kokeillaan sitten uudestaan. Liian kaukana. Wow. No täällähän tapahtuu. Jesus! Piilon! Huhuhu! Jossakin iskee joku pahanlaatuinen valokaari, kun on semmonen meteli. Herra jestas. Engineering operator, se voi korjaa mun puvun sitten, jos jotain käy. Uutta käämiä sisään. Tää menee oikein nätisti. No niin, vielä yksi. Tosta noin. Ja zabbidi boop! Kelatkaa, kun otatte ton battlen niinku ääniraide ja teette siitä itellenne vaikka herätyksen puhelimeen. Hyi saakeli. Hirvee meteli. Jo yksi hyvä syy listiä noin. Täällä on vaikka mitä. Spare parts. Cooler fan. Mä käyn kutsumassa sen operaattorin, niin se voi korjaa mun puun. Ei tarvi käyttää noita suit repair kittejä. Katotaas. Please älä vihaa mua. Onneksi en summonannu sitä ennen kuin mennä teknopaattiin vastaan. Se olisi voinut kääntää tämän mua vastaan. Kiitos paljon. No niin, minnepä sitten. Data Vaults. Mulla ei oo sinne, mutta mä voin hakkeroida sen kyllä. Itse asiassa melkein mikään ei oo enää suljettu meiltä pois. Ja se on tosi nääs. Wow, toi näyttää siltä, että jos se hajoaa, niin se tekee pahaa. Katsotaan, mä voisin korjaa tän. Oh shit! Hei! Se olikin... Onks tää nyt sen takia mua vastaa, kun... No, otas nyt. Okei, se on rikki. Eihän mulla pitäis... Mehän tsekattiin, joo. It's just below the threshold. Juu, elikkä... Koska se oli se teknopaatti hakkeroinut sen, niin se ei... Vaikka sen teknopaatin tuhoa, niin nähtävästi noi ei palaudu. Palaudu siitä niinku mun puolelle. Pitää muistaa toi.
niin jos se kerran on hakkeroitu, niin sitten teknopaattihan varmaan siis basic, niinku perukselliset, se vaan hakkeroi ne. Se on se, mitä ne tekee. Ja mun puku kärsi jo vahinkoa, mutta mä voin sen tota niin, käydä tuolta operaattorilta kysymässä. Insinööri, missä oot? Minne se meni? Aa. Se jätti meidät. Mä kysyn uuden. Sitten niitä pyörii täällähän sikana. Ja seuraava kerran, kun teknopaatti tulee, aha, siellä on jo. No, sit kun mä törmään siihen. Mä voisin ehkä hakkeroida ton sitten vaan suoraan. Ei oo ainakaan ongelma sitten myöhemmin. Tiki. Noin. Achievementti. Yeah, engineer achievementti. Onko tämä nyt se Team Fortress 2? Noin. Kiitos yhteistyöstä. Katso taas, onko täällä mitään hyödyllistä? Onko täällä mimikkejä missään? Eipä näy. Tuolla ylhäällä voi olla vaikka mitä mielenkiintoista kyllä. Insufficient. Tarkoittaako se, että se niinku spottaa musta Typhonia, mutta ei tarpeeksi tai jotain? Avataas tää ovi. Time to hack. Sombra gameplay. Au. Hitto, se oli vaikea. Huhhuh, onneksi pärjätti hei. Ai, te olette kavereita, hyvä. Hei, hiilatkaa mut. Parantakaa mun puku. Tai korjatkaa mun puku. Ei se ole orgaaninen elämänmuoto. Tai ainakaan toivottavasti. Heather Bentz. Hän biohazard wasti. Tainnut olla epämiellyttävin vessareissu ikinä. Ammuttu tyyliin tohon ja röminyt tonne ja kuollut siihen. Perus sunnuntai aamu. Söny yöllä pari totani meat lovers pizzaa, niitä mitä Lidlistä saa, ja sen pepperonin ja jalapenon takia sitten paskotaakin verta ja kirvelee niin mar perkeleesti. Katsotaas. Danger radiation. Halo? Ahaa, tuolla on ne datavaultit. Systoit nesti, totta kai, se on hyvä juttu. Kukkia. Ivy Song, hetkinen. Tuttu nimi, tuttu nimi. Katsotaas. Yeah boy. From Zachary West. Hey Ivy, Benin was snooping around my desk looking for rats again. He's so weird. I mean, rats in space? He was acting all big city cop. Newsflash. No crime in orbit. They need to ship him home. I don't think you should talk to him. I don't like the way he looks at you. And make sure you get the fab plan I sent you. You have to play the game with me. Everybody's in. No se taisi olla yksi niistä D&D-pelaajista justiinsa. File. Play with me, babe. Eiku fabrication plan. Aiku Huntress Boltcaster. No, mulla taitaa olla toi jo, mutta ladataan nyt sitten. Otetaan kaikki irti, me kuollaan kuitenkin. Se tuo tämän niinku aseman tietyllä tavalla eloa, kun näitä samoja nimiä alkaa näkemään. Tietää, että täällä tiloissa ne tyypit on liikkunut. Se saa tämän paikan tuntumaan tosi aidolle. Confidential records. Täällä on jotain salaista, se on nelostason häkki. Let's find out, mitä täällä löytyy. Alexin likaisia pyykkejä. Koon XXXXL bokserit, missä on vieläkin jarruraidat tallella, kun se kiskoo jotakin rasvasta ja epäterveellistä. Syö chipotleja joka päivä. Aamiainen, päivällinen ja illallinen. Okei. Okay. Katotaas. Typhon lure. Note. Can you put this in the safe, please? Thanks. Okei. Okay. No se ei ole laittanut. Job not done. Access permission, volunteer database. No on niitä koekaniineja, eiks vaan?
Next schedule data archival and disk wipe pending. Test of the ID numbers are not provided by this workstation. TS protocol. Digital signature Dr. Morgan Yu. Ahaa, me ollaan määrätty, että me ei nähdä niiden test-subjektien numeroita tästä. Meidän pitää löytää jotain ja tuoda se tänne. En mä tiedä, olisiko se joku tracking bracelet tai jotain. Tai ehkä meidän pitää oppia niitä numeroita ennen kuin niitä voi laittaa tuohon. No mutta mitäs täällä on? Deep storage safe. Noin. Kyllä on surkeat palomuurit näillä, saakeli. Tuntuu kuin pelaisi jotain ihme minipeliä, kun näitä hakkeroi. Mitä siellä on? Ootas. Disruptor gun, stun gun fabrication plan. Okei. Okay. Ja neuromodi. Fuck yeah. Ehkä me muuten kun me nyt saatiin vielä yksi neuromodi lisää, voitais katsoa, että miten me halutaan ottaa seuraavaksi. Now bear with me here. Mä vähän sellainen ja mä vähän lueskelen tässä ja yritän selvittää, mitä mä haluan. Wrench attacks deal 50% more damage. Toi on yksi hyvä. Toi olisi yksi tosi hyvä. Jos me otettais tää LabTech-juttu, me saatais päivitettyä meidän liimapyssyä ja sitten sitä laseria enemmän. Mut ennen sitä meidän pitäisi ottaa tää Materials Experts, Increase Recycling Yield. Et toikaan ei oo huono, ei yhtään huono. Dismantle, peritään equipment in your inventory. Joo, no toikin olisi hyvä. Hitto, täällä on vaikka mikä olisi niinku hyvää. Nostais ase damage. Se vie 6. Mutta kieltämään, jos me tehdään enemmän ase damage, myöskin samalla säästetään ammuksia. Onneksi tuo hakkerointi on hoidettu, se on se tärkeä. Nää muut on vähän lähinnä tämmöstä niinku luksusta. Ei mitään niinku niinkään välttämätöntä. Mutta toi, että Wrenchikin tekisi 50% enemmän lämää, on aika kova. Niinku meistä tulisi vaan ihan täys tuhoton meidän jakaren kanssa. Okei, mä teen näin. Mä otan tän Materials Expertin. Näin. Ja sit mä otan tän LabTechin. Noin, nyt me voidaan päivittää sitä meidän laserpyssyä ja liimapyssyä, koska nekin on hyödyllisiä kapistuksia. Etenkin toi laserpyssy noita vahvempia tyyppejä vastaan. Se EQ Beam. Tän jälkeen, jos mä nyt en inspiroidu jostakin muusta, niin mä varmaankin tankkaan tähän Impact Calibration 2, jotta me saadaan Wrenchille lisää damagea. Silleen mä teen nyt. Semmonen fiilis mulla tällä hetkellä on. Mä varmaan kadun tätä 5 minuuttia myöhemmin, mutta that's life. Siellä ei ollut muuta. Okei. Okay. Mulla ei weapon upgrade kitteitä tainnut nyt olla yhtäkään. Joo, ei oo. Vois vielä löytää recycleri jostain. Käydäs tuolla datavaltissa. Mulla pitäisi olla... Mulla on 3 Recycler Charkeja. Pistetään se tohon noin. Oo, ja hei. Tähän tää on hyödyllinen. Voitko ottaa sen käyttöön? Kiitos. No? No niin. Ai niin, tässä ei voi tähätä keskeltä. Boom! Open sesame! Andrew Gray? Voi et sinäkin. Mikä tossa leiju? Viiveri! Wow. Ei oo... Toi ei oo tervettä. Mitä ikinä se teki, se ei ollut kiva. Get blasted, fag! Mille se on heikko? Null wave ja psycho-shokki, okei? Okay. Oh shit! Mun ase ei toimi! Korjaa se, saatana! Huhhuh. Tää onkin vähän kinkkisempi kaveri. Voisi yrittää räjäyttää ton. Jesus, saatana, okei.
Hetkinen, otas nyt. Nullwave ja Psycho Shock. Meillä on Psycho Shock ihan normijuttuna. Mä otan ton Typhon Luren. Se nyt... Wow! Me katso tonne. Siellä on jotain kiinnostavaa, eikö se oo? Haisee ja välkkyy kivasti. Me sinne. Ah, you fucking fag. Ei tossa oo tarpeeks. Noin! Hyvä. Toi Psycho Shock onkin oikeesti todella hyödyllinen, koska se estää niitä käyttämästä niitten outoja kykyjä vähän aikaa. Älä pala. No niin, mitäs tässä huoneessa on? Täällä on toivottavasti jotain mielenkiintoista, koska toi Weaveri suojas tätä. Suit repair kit, 9mm. Tosta vähän hypoo, kiitos. Banana. Tosta neuromodi, kiitti, kiitti. On muuten tullut pelattu sitä Crash Bandicoot Insane Trilogia tossa viime aikoina. Me myöskin kuvattiin Jeren kanssa tonne meidän toiselle kanavalle se Crash 1. Me pelattiin se yhdeltä istumalta läpi, siitä tuli aika hyvä setti. Sitä ei oo upittu vielä, mutta se on tulossa sinne lähiaikoina. Ihan vaan jos haluatte siitä nähdä gameplaytä. Safety first. Data Vault B, miksei tonne pääse? Hetkinen, pystynköhän mä eristämään tota säteilyä tällä? En tietenkään. Ootas. Jää! Umpeudu! Jeesus. Eiks täällä ole mitään hyödyllistä? Tosin noi vie molemmat ulos, joten mikäs siinä? Joo, ilman kosteat ei pääse, se vie ulos, on ilmalukkoja. No hyvä, se... No, oikotie on avattu, jota jossakin vaiheessa ehkä voi käyttää. Joten matka jatkuu. Mä voisin muuten seivata tähän väliin. Toi Weaveri oli semmonen tapaus, että lyödään nopea seivi vaan. Jyrisee. Tuolla ylhäällä asti on jotain mielenkiintoista. Pitää käydä siellä jossain vaiheessa. Kato, Daniel LeSean toimisto. Ah, shit. Hetkinen, Thermal Phantom. Mille noi oli heikkoja? Psychic, okei. Get my shotgun. Eat shit! Hello. Oh! Ah, minnehän se meni? En yhtä tiedä. He's dead. Ha! Jumalauta! Meinasin koskea jo. No niin. Onks täällä enempää? Mikäs siellä? Tässä on operaattori. Mitä sä täältä teet? Halo? Juh, se on kyllä. Kaikkien direktiivien mukana. Tosta vähän... Pistol critical. Ois kiva myöskin ottaa niitä päivityksiä, että saa noita tota niinku chipsettejä sun muita laitettu enemmän. Ja tässä on tää Sean character sheetti. Bitch. Dodin, recycleri. Katsotaas, transfer junk. Noin. Recycle that shit. Nyt me saadaan 20% enemmän tavaraa täältä, mikä on ihan jees. No niin, ja täällä oli fabricatori tässä. Yeah boy. Pitäisikö sut korjaa? Nää. No niin. Saataisko me tehtyä neuromodi? Missä se oikein meni täällä? Me saadaan tehty. Kiitos. Ja toinenkin vielä. Okei, nyt loppu taas toi materiaali. Mä en oo ihan varma, mitä toi on. Ootas, kun niillä ei oo niitten omia symboleita täällä, paitsi hetkinen.
Se on kai metallia. Joo, se näyttää harkoilta. Se varmaan on metalli. Se näkyy tuossa oikeassa alakulmassa nyt. Okei. Bullets. Ei, ne tarvii metallia kaikki. Voisi vaan craftaa shotgunin. Lol. Metallia tarvii ihan kaikkea oikeastaan. Q-beamselle. Ah. God damn it. Onko täällä jotakin, mitä mä voisin pistää tonne? Ei tätä voi niinku manuaalisesti dumppaa tonne. Yeah. Eipä tietenkään. Recycled Shark Fabrication by Burnt Circuit Board. Hei! Time to hack! Hyvä kun voi juo kahvia samalla. Mä oon niin kova häkkäämä, että mä oon niinku... Kaikki vaan yhdellä kädellä, joo! Mun käsi on vaan semmonen outo usva, mikä leijuu tuossa näppäimistön päällä. Mä liikkuu niin nopeasti sormet, kata. Hyvä kahvi. Huu, weapon upgrade! Jeehu! Onko siitä jotain hyötyä, jos noita fabrication planeja ottaa niinku useamman mukaan? Vähentääkö se niinku sitä tarvista tai jotain? Tätä exotic materiaali meillä kyllä on. Herra jeestas. Okei, weapon upgrade kitti. Tuolla noin. Voisin päivittää tätä. No niin. Ehdottomasti power. Sen pitää pystyä jyystämään niitä vihollisia nopeammin. Dodin. Se on tutkittu. Tuonne ylös voi kiivetä. Onks täällä nyt... Mä näitä tietokoneita en oo kattonut vielä. Hei, kaksi neuromodia. Ja asteroid fragment. Koska syyt, miksei? Vähän teetä vähän. Security key. Minne se vie? Se vaan vie jonnekin. Ahaa, katsotaas. Mulla olisi joku tehtävä, missä mun piti aktivoida sen... katsotaas, se on tää disgruntled employee. Activate Grant Lockwood's tracking bracelet. Grant Lockwood, joo. Se on vaan tehtävä, että pitäisi tehdä tää. Selvittää, mitä sille tapahtuu. Activate Grant Lockwood's tracking bracelet. Katsotaas, mitä tää sanoo. Warning, sending a kill signal to a tracking bracelet is a violation of Transtar policy. Do not deactivate the tracking bracelet for any reason without proper authorization. Tracking bracelets ensure all Transtar employees can be located in the event of an emergency. Modifying a tracking bracelet must have written approval and may only be deactivated by those with director level clearance. Enter bracelet ID. Aha! Tässä on ne ID:t. Hitto, eihän mä tiedä. Oh-oh. Ootas nyt, objektives. Grant Lockwood, employee 1129. Fire is scheduled to leave the station on the last shuttle to Earth, but he skipped getting on the shuttle. Elikkä se tyyppi erotettiin ja sen piti lähteä täältä pois, mutta se jäi tänne. Ja nyt sen tracking bracelet on jo deaktivoitu. Mutta mun pitää aktivoida se uudestaan, että mä voin löytää sen. Ja silloin mun pitää päästä security-terminaaliin. 1129. Okei, katsotaas. Okei. Okei, nyt se on aktivoitu. Täällä myöskin se on tää niinku, että sending a kill signal tuo tracking juttu. Mutta... Eihän me nyt kill signaali siihen lähetetty. Locate Grant Lockwood, talos one exterior. Okei, no se on fucking dead. Mitäs täällä lukee? From Alex Yu, Mrs. Shaw. I wanted to remind you that we have some sensitive information regarding the volunteers and I'd like you to make sure it's secure. I've also included fabrication plans for some charges that you should transfer to storage. Thanks. Rogue operator. Are you certain of this? If this operator exists, where would it be? From Alex Yu. Dr. Yu, an operator follows an owner's commands to the letter. Morgan may have built an unlicensed model and if so, it would have access to station protocols. I'll take the matter to the board if I have to, but I won't have Morgan's actions place the station in jeopardy. Chief Shaw, I doubt that accident has any relevance to what you're describing here. If Lorenzo says an investigation is unnecessary, I believe him. Dr. Yu, I spoke to Lorenzo Calvino and got no response, so bringing the matter to you. There's evidence of an unlicensed operator aboard Talos 1. If so, we might be risking another Transtar North incident. I want to ensure the station's safety and make sure IT protocols are enforced. Se puhuu Januarystä. Elikkä Morgan oli tehnyt oman justiinsa tätä tapausta varten. Voi ohjata itseä täällä asemalla. Treasure hunt. Okei, joo.
Tosin sanoin, se kartta voi olla jossain tää download station. Tässä on mitä? Täällä vaan donataa. Tää tietokone on vasta varten, että sä vaan donaat tolla Bitlordilla sikana kaikkea kamaa. Now downloading Half-Life 2 beta. Okei, haluanko mennä tonne? Mä käyn tsekkaamassa, mitä tota niin... mitä täällä tapahtuu. Niin, sitähän, okei, sitä ei vaan saa koskea. No jaa, olkoot. Tosin ei se tyyppi oo volunteer, joten sillä ei oo mitään tekemistä ton stationin kanssa. Hetkinen, mä voisin ottaa tän ja vaan tuhota sen. Katsotaas. Hetkinen. Joo, no niin onhan niitä kaksi. Noin. Ja junk. Joo, se taitaa olla mineral material. Joo, se metalliosuus mä veikkaan. Katsotaas, mä nyt pystyn varmaan tekemään jotain. Eikö mulla on yksi niitä, en pysty tekemään yhtään mitään. Nyt mennään tänne ylös. What have we got, Johnny? Tuolla on jotain. No katsotaas nyt. Now let me see here. Itse asiassa mennään täältä kautta. Näin. Hops. Noin. Täällä on parempi olla jotain. Wow. Tästä pääsee vaan tänne ylös. Tästä voisi varmaan vaan pudottautua tonne. Niin jos sinne ei pääse muuten. Jos ei osaa häkkäröidä niinku mä! Heps. Noin. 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 Jop! Oi saatana, hei! Noi aiheuttaa sen häiriön tässä aseessa. No niin, hyvä. Vähän vanukasta naamaa tosta. Onko toi joku vaikin HAL 6000 vai mikä se on siinä jossakin elokuvassa? Eikö täällä oikeesti mitään muuta? Tää vaan tapa sneak around, jos välttämättä haluaa. Ei hitto, tää ase tyhjeni just. Se on ongelma. That can very well be a problem. Au, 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 au. Hitto muuten, et sattuu toi sähkö. Tekee pahaa ihmiselle. Ei täällä ole mitään hyödyllistä. Hitto, tulinko mä nyt ihan turhaa tänne? Taisin tulla. Mä voin varmaan vaan... Mä haluun varmistaa vielä ton... Tosta kun mennään oikeelle. Au. Shokkihoito. Ehkä me voidaan altistua sähkölle niin paljon, että meistä tulee lopulta immuuneja sille. Ever think about that? Wah, shit! Jaa, mä oon taas täällä. Okei. Okay. No, tulipahan sekin paikka tsekattua vai mitä? Käydäs kattoo nyt, minne tää alaosasto vie. Central Repository. No se on just se paikka, minne pitää mennä. Mary Page. Hetkinen, oltiinko me nähty Daniel LeSean ruumista missään vaiheessa? Vai oliko se siellä Deep Storaken eessä? Ei varmaan, en mä ole varma. Se security-tyki oli tähän. Mitäs operaattorit nää on? Oh, olkot. Shotgun shells, use plastic tubing. Shotgun. Weapon upgrade kit. Kyllä, kiitos. Katso taas. Mitäs me päivitettäis? Disruptor stun gun? Tosin se on security weaponi. Siihen me ei saatu sitä päivitystä. Q-beam. Mm-hmm. Firing timekin voisi olla hyvä.
Se on vähän, se tuntuu vähän hitaalta sieltä käyttää, niin ehkä se kans niinku vaikuttaisi just siihen, miten paljon, miten nopeasti se vihollinen imee sitä laaseria sit. Katsotaan, screw. Hetkinen. Mitä? Crew quarters. Nominal. Haa. Okei. Tää ei näytä tonne ulkopuolelle, mutta jossakin siellä se oli se... Se tyyppi, kuka sai potkut. Paitsi, oliko se Daniel Shaw ottanut sen tracking braceletin pois? Mä tsekkaan ton joskus. Mä kyllä kuvaan sen sitten, kun mä piipahan siellä. Mä en muista. En mä muista, että mulla tässä nähty sitä kuolleena. Tai ainakaan mä en olisi älynnyt, että jos mä oon tutkinut sen raatoa, mutta yleensä mä kyllä katon ne nimet nykyään. Tällä on safety reminder. Central repository is a zero gravity environment that is maintained at 1 degree Celsius. Please remember to follow all safety protocols listed in the central repository safety handbook. Missä semmonen on? Safety handbook. Okei, tuolla on sitten kylmä. Wow. Turretti! No!